Morjens. Morjesta, morjens. Kukas meillä täällä on uutuutena täällä? Meillä on special guest Myy tuli tänne arvostelemaan leppoja. No niin. Mitäs se Myy tykkäs sitten näistä meidän kameraelokuvista? Tänään siis katsomme kaksi kameraelokuvaa jälleen kerran. Eli me ollaan pidetty nyt tässä kevään aikana näitä kameramaratoneja ja kaksi aina kerrallaan vedetään. Ja tänään me katselimme siis Kamera vastaan Chigra ja sitten Supermonster Gamera. Vai mikä sen oikein nimi oli? Se Kamera Supermonster. Supermonster. Niin. Joo. Tässä lukee Supermonsters, mutta sekin kuvaa kyllä ihan hyvin. Ja tämä Kamera vastaan Chigra on vuodelta 1979 ja sitten tämä on Dae Studion viimeinen. Eikö 71? Niin, saanko mä 9? Siis 71, joo. Mutta tämä oli se, mikä oli tuottanut tähän mennessä nämä kaikki kameraelokuvat, tämä Dae, niin se oli sitten ihan henkitoreissaan tämä studio sitten siinä. Ja budjettia ei juuri ollutkaan, ja sen kyllä huomasi tässä elokuvassa vai mitä. Joo. Hyvin helposti huomasi. Että. Joo. Täytyy sanoa, että näin niinku ihan niinku, näin niinku, jos et jaksa katsoa koko video, niin tässä on tämä kiteytä. Tämä oli kyllä heittämällä niinku karmein kameramaratoni, että nyt oli kyllä... Joo. Nyt meidän äijillä oli, nyt oli kyllä niin kuin koettelemista. Tässä kysyttiin kyllä niin kuin oikein mitattiin kyllä. Ja kyseessähän oli siis tässä Gamerassa samoin kuin Godzillassa, niin on nämä niin kuin eri aikakaudet, milloin näitä on tehty. Ja tämä on tämä Showa-era oli sitten tässä näin, niin kuin nämä kaksi viimeistä elokuvaa tästä niin, kuin niin sanotusta Showa-aikakaudesta katsottiin tänään. Ja olivat kyllä jättäneet sitten kunnon sakat sinne laarin pohjalle. Kyllä. Että oli kyllä semmoinen, tiedätkö, niin kuin olisi 20 litraa viiniä sitten pännäristä ja otettu, niin se mitä siellä lopussa sitten on, niin se ei välttämättä ole enää niin maukasta, mutta pakkohan ne on nautiskella kuitenkin. Joo, se oli niinku se maustepussi, niin, ja siitä sä niinku puristaisit sitten niinku viimeiset lirut. Niin. Ja sitä semmoista niinku se hiivan maku on karsee. Kyllä. Se kyllä kuvaa. Haluatko Metsi kertoa, mitä Kamera vastaan Chigrassa tapahtui? No, mitä mä nyt enää sitten muistankin, kun sitten on nyt jo pari tuntia, kun se loppui, mutta siis... Traumatisoituneet aivot on jo niin kuin... Joo, kyllä, koska niin kuin itsepuolustusjärjestelmä yrittää kyllä niin kuin blokata nämä niin kuin päätymästä tuonne niin kuin vakiomuistoon. No, mutta siinä oli sitten kuitenkin sillain, että siinä oli... Joo, eli tämä merihirviö oli... Että siinä oli taas... kyllä siinä oli niin kuin avaruuden hahmot, jotka tuli UFOlla. UFOlla tuli yksi nainen. Niin, ne oli tosiaan, että siinä oli niinku tämä avaruuden valloitusjoukot koostui yhdestä naisesta. Joo. Ja ne otti niinku sitten tämän Chigra-hirviön. Mä en edes tiedä, mistä se niinku siis periaatteessa... Se oli siinä aluksessa jotenkin, eikö se alus tuhoutunut ja eikö se tuli sieltä meren pohjasta? Jotenkin. Nyt täytyy katsojille selittää, että nämä ei ole kummakkaan näistä filmista kauhean selviä. No niin, ei millään niin tavalla. Juonen rakenteen perusta. Siis Chigra yhtäkkiä ilmestyy ja sitten sillä oli myös se maanjäristyskone. Joo, niin. Se teki sen 13 Richterin maanjäristyksen Tokio, ja siis tämä näytettiin vain niin kuin tuhoutuneena rakennuksena televisiomonitorissa. Ja siis ne oli niin kuin stillejä tämmöisistä. Ei, kyllä niissä savu vähän liikkui niin. mutta kamera ei liikkunut. Niin, eikä ne rakennelmat siellä taustalla. Sitten semmoinen soutuvene, eli siinä on kaksi aikuista ja kaksi lasta, ne joutuu sinne avaruusalukseen sitä, eli tässä on täsmälleen sama juoniasetelma kuin siinä... Viidessä edellisessä. Niin, ainakin. No, aina on 2 kiloa ja jostain syystä ne on niin kuin avaruusaluksia tänne niin kuin tapahtumien keskipisteeseen. Ja totta kai nämä kilut niin kuin, on niin kuin tosi smartteja. Ne tietää heti. Mm. Esimerkiksi se osasi painella niitä näppäimistöjä heti, että niin kuin ne pystyi siirtämään teleportautumaan. Pois sieltä UFOsta. Joo. Näytetään, erottuisiko tästä nyt vähän tosiaan. Eli tosiaan, mä unohdin sen nimenkin. Hetkinen. Chigra. Joo. Niin se on tämmönen haihirviö, se perustui ilmeisesti johonkin tämmöiseen vanhaan hailaajiin. Niin oli, joo. Tai mitä oli vähän käytetty, sillä nyt ei varmaan ollut sitten tämmöisiä nahkasiipiä ja muita. Ja et silläkin, sekin nyt osasi sitten jonkun tämmöisen tuohosäteen ampua ja niin siinä lopussa sitten tietysti kamera tajusi tämän parhaan tavan on, että nakata semmoinen omakotitalon kokoinen kivi siihen nokkaan, niin blokkaa sen säteen samalla. Eikös tässä siis kamera ollut pitkän aikaa niin kuin pää alaspäin veden alla, sillä se jalka vaan näkyy. Sillä on se jähmetyssäde, että se pystyy lamaannuttaa. Niin oli näillä sitten kamera
kamera tippui, niin kuin, se oli niin kuin pitkään aikaan, se oli niin kuin makasi vedenpohjassa sillä, että se oli pää alaspäin ja se ei pystynyt liikkumaan. Joo, ja siis pitkän aikaa tarkoittaa myös sitä, että niin kuin, tässä ei näytetty mitään monstereita pitkään aikaan. Mm. Tässä ei, mutta niin onneksi sitten salama iski kameran varpaaseen ja se sai virtaa siitä. Niin. Joo. Se oli tosiaan mun mielestä oli hupaisa, kun siinä näkyi niin kuin pitkän aikaa, paljon asioita tapahtui, aika meni eteenpäin. Ja kamera vaan törötti siellä, että se oli päällä tosiaan siellä veden pohjassa ja veden pinnalla vaan törötti sitten yksi kameran jalka ja se oli kyllä hupas. Mutta varmaan niinku just se, että kiinnostavampaa melkein kuin tämä leffa, niin on se tarina siinä taustalla. Eli tää, tosiaan tämä DAE-yhtiö oli ihan niinku viimeisillä ja menikö se sitten konkurssiin tämän elokuvan jälkeen. Ja kaikki niinku, siinä oli, me katsottiin se semmoinen japanilaisleffa-ekspertin haastattelu tai esittely siinä alussa, niin se kertoi, että miten kaikki vedettiin niin, kuin niin bare minimumia kuin vaan mahdollista ja budjetti oli tosiaan jotain 100 000 luokkaa ja niillä oli yksi ainoa tämmöinen pianoismallisetti käytössä, eli kun tämä tapahtuu tämmöisen niin kuin SeaWorld teemapuistossa, niin, niin sitten SeaWorldista oli tehty tämmöinen pienoismallisetti, mutta sitä ei saanut missään nimessä näissä kuvauksissa tuhota. Niin mutta ne sen takia kuvasi siellä, koska ne pääsi sinne kuvaamaan. Niitä ei tarvinnut rakentaa studio eikä mitään, vaan ne pääsi sinne niinku lokaatioille kuvaamaan. Niin. Mutta siis tästä filmistä puuttuu totaalisesti kaikki kaupunkituhokohtaa. No. Niin. Hirviö taisteli jonkun verran, mutta mitään ei mennyt rikki. Mutta don't worry guys, onneksi tässä oli kuitenkin paljon vietettiin aikaa siellä SeaWorldissa. Mä sanoinkin teille keskeistä elokuvaa, että tässä oli tämmöinen hyljeesitysnäytös. Että oli... Sä olit tuohtunut. Mä olin tuohtunut siitä, että siellä ne saatanan paskanaamat siellä taputtaa iloisesti niin kuin niitä saatanan hylkeitä, mitä ne on, delfiineja. Niitä oli varmaan merileijonia. Merileijonia, niin olikin muuten joo. Niitä oli rääkätty varmasti näitä esityksiä varten vaikka kuinka kauan. Monia vuosia, niin siellä on vaan ihmisten iloksi. Niin, pienissä altaissa, ei minkäännäköisiä niin kuin, lajimukaisia virikkeitä varmasti tarjolla, vaan ainoastaan niin kuin ankeita riistoa. Päivästä toiseen. Mutta siis joo, kyllä mä sanoisin, että tämä oli niin kuin tähän mennessä paskin kameraelokuva. Mutta tietysti katselin mä myös toisen elokuvan tänä iltana. Joo. Hei, sen mä haluan vielä tosta sanoa. No voidaan puhua näistä kummasta. Se mikä tässä oli positiivista, niin oli se, että ne vedenalaiskohtaukset oli hienon näköinen. Joo, kyllä, se on ihan totta kyllä. Siellä ei toki tapahtunut oikein mitään, mutta siellä oltiin monta minuuttia. Niin, ja se näytti ihan siis siltä, että ne olisi ihan hyvin kuin uskottava vedenalainen maailma. Vaikka siis oikeastihan ne ei ole kuvattu veden alla. No ei, kun se oli kuvattu se just, että siinä oli kuvattu tämmöisen jonkun vesiallaan läpi. Että täysin ihan non-existent budjetilla pystyttiin kuitenkin jonkunlaisia tämmöisiä mielenkiintoisia ja niin kuin visuaalisesti hienoja ratkaisuja ja siis niin kuin kehittävä. Hyvin niin kuin valoilla tehty se, että se niin kuin näytti, että se olisi veden alla. Ja se kohtaus varsinkin, kun se kamera meni pelastamaan sen sukelluskellon sieltä pohjasta, se hiippaili. Se oli joku yhdellä kuvauksella otettu, varmaan 2 minuutin kohta, että se hiippaili kiven takaa. Sitten se meni siihen sen monsterin lähelle, heitti sitä kivellä päähän. Okei, se nukkuu vielä. Sitten se otti sen sukelluskellon ja lähti menemään. Ja sitten se lähti sen lentoon siihen pohjalle. No se oli ihan hauska. Aika sillä alkumetreitä lähtien tiesi, että nyt me ollaan kyllä niin, me ollaan siellä syvässä, niin, että ei, tästä ei tule mukavaa eikä kivaa. Mutta niin kuin, ja siis sekin vielä tässä oli paha asia, siis tämä kesti niin kuin tosi, tämä oli melkein 90 minuuttia. Ja siis tämä oli yli 90. Ei, se seuraava. Toinen oli 92 minuuttia. Mutta niin kuin ilman muuta tämmöisen elokuvan, mikä niin kuin on tehty pienellä budjetilla ja niillä ei selvästi ei ole enää edes mitään ideoita siihen, niin vittu 72 minuuttia, pistäkää 75 minuuttia. Mm. Silloin tämä olisi voinut, niin kuin, että okei, tämä menee vielä, tämä menee vielä. Mutta niin kuin se oli vielä siinä esittelyssä se oikein se äijä kertoi, että joo, että kun niillä loppu rahat, eikä niillä ollut niin kuin tarpeeksi pitkää elokuvaa, niin ne joutui kuvaamaan tämmöistä täytemateriaalia. Mä oltiin sillä lailla, minkä vitun takia on kuvannut sitä täytemateriaalia? Niin, kyllä se olisi ollut ihan riittävästi. Martin olisi voinut heti niin kuin leikata pois. Joo, ja siis niin kuin nimenomaan se täytemateriaali on enemmän matskua siellä SeaWorldissa. Niin kuin varmaan just tämä hylje, tai tämä Sea Lions-esitys. Niin. Ja sitten kun ne lapset juoksentelee siellä niin kuin eri paikoissa, tiedätkö? Ja sitten se muija yrittää... Jostain syystä se alien muija, niin kuin se on ottanut tehtäväksi paitsi vallata maailman, mutta myös niin kuin tappamaan nämä kaksi kiloa. Ja tosiaan se oli kyllä hämmentävää siis se, että näiden alieneiden niin kuin tämä maailmanvalloitussuunnitelma perustui täysin tähän yhteen kaapattuun naishenkilöön, joka ei saanut edes 2 kiloa aisoihin, niin kyllä niin kuin hataralla pohjalla ollaan nyt tämän suunnitelman kanssa. Erittäin. No, mutta joo. En mä tiedä, siis annetaan lopuksi
arvosanat sitten, mutta niin puhutaan nyt sitten tästä seuraavasta elokuvasta. Joo, kyllä. Se olikin hyvä sitten, koska me nähtiin siinä heti uudestaan sen elokuvan tärkeimmän kohdan. Joo, eli tämä on ainoa elokuva, mikä mulla aikaisemmin oli Gamera-elokuvista. Tämä on tämä Super Monsters. Tämä on vuodelta 1980 ja tämä ei ollut enää Dai-firman tekemä, vaan tämä oli se joku toisen firman, se varmaan lukee. Mutta sama ohjaaja. Niin. Sama ohjaaja varmaan ihan senkin takia, koska niin kun tästä elokuvasta varmasti niin kun 70% matskusta on niin kun näitä vanhojen kierrätettyjä, vanhoja matseja, monsterimatseja niin kun aikaisemmista filmeistä. Ja tosiaan niin tässä kohtaahan siis se Dai-yhtiöhän oli mennyt sen edellisen pätkän jälkeen konkurssiin ja Gamera-universumi oli sitten niin sanotusti pysähdyksissä 9 vuoden ajan ennen kuin sitten katsottiin jostain syystä tarpeelliseksi, että hei nyt me tehdään tämmöinen niin kuin kompilaatio näistä kaikista vanhoista kamerapätkistä ja tuodaan tämä nyt sitten uudestaan. Me vähän tuossa pohdiskeltiin, että olisiko tämä ollut niin kuin ajatus, että saadaan nyt tämmöiselle niin kuin TV-yleisölle tämä tuotua. Tuotua ja kaapeli, vähän semmoinen niin kuin kaapeli TV-leffa fiilis siitä jäi. Joo, ja näinhän se onkin, että tähän taitaa olla ensimmäinen, tai siis sanotaan, että se ensimmäinen kamera, ihan ensimmäinen kamera, sehän oli USA:ssa levitetty, ja se oli jonkin sortin mild success, mutta sen mun tietääkseni muita kameroita ei ainakaan hirveästi julkaistu länsimaissa, mutta tämä tuli, ja tämä oli näytetty jopa MTV:llä, siis Music TV:llä vuonna 1980. Ja mä voin kuvitella, että tää on ollut varmaan niinku semmoinen wow, että tosi hieno. Tosi hieno nimenomaan. No siis, se on tästä ikinä nähnyt kameraelokuvia, niin tässähän on niinku periaatteessa parhaat palat monesta eri elokuvasta. Joo, se voisi toimia ihan hyvin. Niin. Ja siis onhan tää semmoinen niinku, varmaan semmoinen niin todellinen camp-kokemus siis jollekin tyypille, joka on, ei ole siis kauhean hyvin selvillä tästä skenestä, niin voi olla semmoinen niinku avartava what the fuck -kokemus. Joo, ja siis tässä on juoni se, että tämä Rosvo alus Zanon, mikä on tässä, niin jos siellä joku näkee, niin se saapuu. Eli tämmöinen Star Destroyer. Se saapuu maapallolle ja yllätys. Se saapuu maapallolle, kun jonnekin sinne lähialueelle. Joo, siis se jälleen jumaan siihen, mutta niin kuin aurinkokuntaamme saapuu. Kyllä, ilmeisesti. Mutta heidän niin kuin nimenomaan tehtävänä on jälleen kerran vallottaa maailma. Mutta sitten siellä on nämä kolme supernaista, mikä näkyy tässä, ja sitten siellä on tietysti tämä pikkupoika, mikä soittelee näillä uruilla, ja ilmeisesti se pystyy jotenkin kontrolloimaan tätä kameraa. Tämä oli hyvin epäselvästi selitetty tässä elokuvassa. Joo, mutta sä selitit sen hienosti kyllä hyvin yhtä epäselvästi, mutta siis tosiaan tässäkin muuten on se sama juttu, että näiden alienien, siis niillä on tosiaan semmoinen tähtien sodan Star Destroyerin kokoinen ja näköinen, niin kuin, niin siis ihan täsmälleen apinoitu niistä, niin, niin tämmöinen avaruusalus. Mutta ne ei hyökkää sillä maahan, vaan niillä on taas se yksi ainoa naishahmo, minkä ne lähettää sitten maailmalle tekemään tämän niin siis likaisen työn. Varmaan just sen takia, että tämä on niin kuin A, tämä on halvempaa, ja sitten B. Tämä on tarinan kerronnallisesti helpompi niin kuin selittää. Että niin kuin siis mä en ymmärrä, että senkin naishahmon niin kuin tehtävänä oli nämä tuhota sen pahis naishahmon tehtävänä oli tuhota nämä kolme hyvis naishahmoa, mistä ei tosiaan mun mielestä kyllä kerrottu, tai multa meni ihan täysin ohittaa ainakin, että mistä ne oli sinne maahan päätynyt. Niin, ja että kolme tämmöistä Space Woman-planetilta. Niin, mutta miksi? Niin sen sanottiin yhdessä kohdaksi, yhdessä niin kuin sivulausessa, että he ovat rauhan planeetalta. Okei. Okay. Ja sitten siinä alussa, kun rupesi tapahtumaan, niin sen sanoi se yksi niistä naisista, että nyt me päästään vihdoin tosi toimiin. Eli ne ei ole siis aikaisemmin niin kuin suorittanut yhtään mitään tehtävissä tai muuta. Mutta niin kuin, siis selvästi on kaiken varalta siellä sitten pitämässä rauhaa yllä. Mutta niin kuin, siis selvästi tämä on niin kuin halvalla kyhätty kokoon tämmöinen best of cost, mitä voidaan halvalla myydä televisiokanaville ja levittää myös videolla, koska videot alkoi olemaan suosittu väline. Ja tämä on siis ainoa, mikä on näistä Suomessakin julkaistu, tämä Super Monsters. Tämä ei ole siis suomalainen kasetti, tämä on hollantilainen kasetti. Mulla ei ikinä ollut Super Monsters. Jos sinulla on siellä mikä sä oppas nyt se Suomi nimi sitten? Rosvo alus Zanon on se, että jos sulla löytyy Rosvo alus Zanon kasettina, niin voin olla kiinnostunut, tai olenkin kiinnostunut ostamaan se. Elikkä Nikke Sound City. Nikke, vittu Sound City, vittu, niin Sound City, äänikaupunki, niin. Niin, mutta niinku joo, siis, ja siis se niinku vielä tästä videokulttuurista kertoo se, että sanoppa se laite, tässä oli käytetty sellaista videolaitetta, millä mikähän se japanilainen editointilaite. Joo. Tämmönen japanilainen
Totsu ECG-systeem. Totsu ECG-systeem. Alun perin on siis kehitetty, mutta käytetty ainakin tässä Kinji Fukasakun Message from Space -elokuvassa, eli tämmöinen tapa yhdistää sitten ilmeisesti niin kuin televisio tai niin kuin videokuvaa filmille. Ja niitä, mä luulen, että se on varmaan niin kuin siis kuvattu filmille, mutta sitten niin kuin vedetty tähän totsulaitteeseen ja siellä niin kuin tehty tämä prosessointi. Mutta siis semmoista tosi niin kuin arkaisen, tai siis halvan ja alkukantaisen näköistä niin kuin video. Heti huomasi, niin kuin resoluutio tippui niin kuin todellakin todella paljon heti. Et video tämmöistä niin kuin trikkikuva. Just näin niin kuin siis blue screen, green screen -efektiä, niin kuin tosi paskan näköistä, tosi halvan näköistä, ja selvästi huomasi, että kuvanlaatu muuttuu huonommaksi, mutta siis se on kuitenkin filmille kuvattu ja niin kuin vedetty takaisin filmille, että niin kuin ei sentään ole jouduttu niin kuin varmaan tätä julkaisua varten videomasterille meneen sitten kuitenkaan tuskin. Beats out of me, man. Mutta siis karmea kokemus, niin kuin varsinkin tuon niin kuin paskimman kameran jälkeen sitten vielä tämmöinen paska kokoelma kameroissa. Erittäin huono idea. Niin siis silloinhan tässä nyt oli, mä yritin vähän luoda semmoista positiivista kuvaa tähän loppuun, että nyt kun me oltiin tosiaan näin Shova-aikakauden leffojen viimeisessä, ikään kuin viimeisessä jaksossa, vaikka tämä nyt vähän erillinen niistä olikin, niin meille tuli semmoinen hyvä nopea läpileikkaus sitten kaikkeen siihen, mitä me oltiin katsottu tässä viimeisten kuukausien aikana. Että joo, enkä niin kuin siis sitä sano, että jos tämä on sun ensimmäinen kamera, niin tämä on varmaan tosi siisti filmi. Siis niin kuin, että, siis tämä on tosi siisti. Ehdottomasti pöljäelokuva. Ja niin kuin, siis ehdottomasti typerää kalkkunaviihdettä. Ja siis tässä on todellakin nämä parhaimmat palat niin kuin kameran taisteluista sitten näistä. Ja siis kyllähän tämä niin kuin ilmiasu on muutenkin semmoinen äärimmäisen camp, että siinä on nämä kolme space-naista, joilla on tämmöiset hauskat niin kuin alkukantaiset space-naiset, supersankari univormut viittoineen ja nahkasaappaineen, ja ne sitten lentelee Superman-tyyliin, ja niillä on semmoinen hauska pieni tanssiliike, minkä avulla ne sitten muotoutuu. Tai niin kuin muuttaa muotoaan aina tämän ihmishahmon ja avaruusnaishahmon välillä. Ja minulla on muutakin hauskoja juttuja, kyllä löytyy siitä. Ja tosiaan, jos ei me nyt tässä oltaisi vaikka pohjille sitä umpipaskaa tsigraa katsottu ja muutenkin vähän semmoinen ehkä niin kuin vointi pojesta, niin jos kokonaistilanne olisi ollut hieman antoisampi, niin tästä olisi voinut nauttia sillain niin kuin oikein tyylipuhtaana kalkkunana, mutta kyllä se nyt tänään ehkä sitten vähän turnausväsymys alko viemään ehkä vähän voittoa tästä niin nautintoaspektista. Mutta kyllä tätä voi tosiaankin suositella yksittäisenä, jos haluat tutustua tähän sarjaan, tähän vanhempaan sarjaan. Toki meillähän on vielä edessä 4 uudempaa kameraelokuvaa. Onko ne asiassa sitten, ne on niitä Heisei-ajan, eli joo. Eli siinä on kamera, tämä Guardian of Universe, tai niinku tämmöinen kameratrilogia, ja sitten joku 4. Ja tuossa esittelytekstissä, tämän Supermonsterin esittelytekstin lopussa sanottiin, että tämän kaiken niin kuin lyttäyksen jälkeen, mitä tätäkin lytättiin, niin sitten oli, että mutta niin kuin, voi onneksi huokasta helpotuksella, sillä the best is yet to come. Okay. No niin, yes. No siihen yes. Me varmaan kannattaa ehkä meidänkin lopetella nämä hommat, mutta heitetään arvosanat. Matti, mitä sinä antaisit näille? Tai sanotaan, mitä sinä antaisit ensimmäiselle? No, 1,5 tähteä. 1,5 tähteä. Kyllä mä annan sen ihan täsmälleen saman. Mä olin siinä kahden vaiheella, että voiko sille antaa nyt kuitenkin niin kuin 4, eli siis 2 tähteä, mutta ei vaan niin kuin kykene. Se oli jotenkin niin, se oli väärällä tavalla huono. Siis se oli sillä tavalla, että se oli jo niin niin tylsää ja mitään sanomaton ja semmoinen jotenkin niin ponneton ja semmoinen, että niissä aikaisemmissakin, vaikka ei ne nytkään mitään taideteoksia ollut, niin niissä oli joku semmoinen kuitenkin se naivisvivi, jolla jakso niin kuin viehättää, mutta tämä oli jo tästä puuttu myös niin kuin energia. Siis no just sitä mä tarkoitin, ponneton. Semmoinen vähän niin kuin mahalasku. Joo, mä annan kuule 1 tähden, koska sen takia, että niin kun, siis niin kun, mä annan kuitenkin tälle filmin, mikä seuraavaksi katsotaan, niin mä annan tälle 2 tähteä. Mä en voi antaa tälle 1,5 tähteä, koska jos mä dissaisin tästä kaikki nämä niin kun parhaat pätkät, niin silloin, koska mä en halua antaa tälle 3 tähteä missään nimessä. Ei. Niin. Ei. Mutta niin kun, 2 tähteä tälle jälkimmäiselle filmille, Supermonsterille, sitten tälle Zigralle, vai mikä tää nyt oli, niin 1 tähti sille saatan. Mitäs te hentätekö? No mä annan tälle nyt, siis
tämän päivän katsomiskokemuksena sen 2 tähteä. Et se on vähän parempi kuin se ensimmäinen, mutta jonain muuna päivänä tämä olisi ehkä voinut saada vähän enemmän. Vähän semmoisena, niin kuin, että olisi ollut ehkä enemmän puhtia itsellä nauttia siitä. Niin. Nyt alkoi olla jo tosiaan taas vähän. Tai ehkä 5 vuoden päästä, jos katsoisi vaan tämän filmin, niin hei, okei. Niin, kyllä. Niin. Joo, ehkä se voisi olla semmoinen. Joku niin, lapsen kanssa, niin. Katsellaan läpi. Niin. Lukee tekstitykset siinä. Tai Margot Robbien kanssa. Häh? Margot Robbien kanssa. No sen kanssa voisi antaa vähän enemmänkin sitä arvoa. Mitä? Ei. No niin. Eiköhän me lopeta tältä kertaa ja sitten tota no niin. Mitäs myy antaa? 5 tähteä kaikille. 5 tähteä kaikille. No se oli aika hyvin kyllä sitten. No niin. Hyvä. Näyttää aika väsyneeltä, mutta ilmeisesti. Joo, kyllä me aletaan olla ja kaikki no, aika väsyneitä. Tää laulu siis 5 minuuttia sitten. Niin. Tämä on kyllä vähän vanhemman ihmisen täällä. Bravo, bravo, bravo. Vittu, paras laulu ikinä. Vittu, mikä siistää.